Ja mä sanon tässä kohtaa nyt sitten vielä muutaman sanan tästä konsultaatiosta. On tänään puhuttu hyvin, hyvin paljon ja moneen kertaan se mainittu. Ja todennäköisesti en sano tässä mitään uutta, vaan toistan jo sanottua. Mutta muistutuksena oikeastaan se vielä, että ketä nyt sitten konkreettisesti voi konsultoida näissä lapseen kohdistuneissa väkivaltaepäilyissä. Aha, toinen suunta. Eli tosiaan matalan kynnyksen konsultaatiota suositetaan kaikille. Ihan tosiaan voi lähteä ilman sitä lapsen nimeä mielelläänkin silloin, jos on vähän epämääräisemmästä asiasta varsinkin kyse. Eli tosiaan omalla nimellä voi ottaa yhteyttä viranomaisiin sitten, mutta kertoa sitä tilannetta sillä tavalla nimettömänä aluksi ja siinä sitten yhdessä pohtia sitä tilannetta, että mistä tässä kenties on kyse ja mitä sitten oikeastaan tässä seuraavaksi kenenkäkin pitäisi ja tarvitsisi tehdä. Nimenomaan näissä tilanteissa tietysti sitten, joissa epäilee sitä omaa arviotaan siitä, että osaanko nyt arvioida, että mistä rikosnimikkeestä kenties on kyse tai onko ollenkaan rikoksesta kyse, niin silloin ilman muuta kannattaa sitten konsultaatiomahdollisuutta käyttää. Ja tosiaan tuossa Julia mainitsi jo nämä lasten ja nuorten oikeuspsykiatrian ja psykologian yksiköt, ja niissä on tosiaan viranomaiskäyttöön. Mä näytän kohta ihan ne konkreettiset numerot, että mihin voi soitella. Eli näissä yksiköissä näitä on Suomessa siis 5 jokaisen yliopistosairaalan yhteydessä, ja näissä tutkitaan lapsiin kohdistuneita seksuaali- ja pahoinpitelyrikosepäilyjä poliisin virka-apupyynnöstä, ja näissä on siis keskitettyä osaamista lapseen kohdistuvan väkivallan kysymyksissä, eli sinne voi hyvinkin monenlaisissa, ettei ei tarvitse olla välttämättä vaan se kysymys, että teenkö nyt ilmoituksen poliisille vai en, vaan että kaikenlaisista lapseen kohdistuvista huolista, jotka näihin asioihin liittyy, niin voi sinne soitella ja saada sieltä sitten, nämä on moniammatillisia yksiköitä, eli sieltä pitäisi sitten saada sitten semmoista moniammatillista osaamista ja konsultaatiota kaikkiin kysymyksiin, mitä tässä alueessa itselle herää siellä omassa työroolissa. Ja tosiaan palvelee sitä omaa erityisvastuualuetta, eli sitten kun kohta näytän ne numerot, niin sieltä voi poimia sen, että mikä on sitten se oma alue, mihin voi soitella. Ja tosiaan Saara mainitsi nämä poliisit, monilla poliisilaitoksilla on omat konsultaationumerot näitä tilanteita varten, ja niitä kannattaa selvittää siellä alueella, missä työskentelette, ja tosiaan näiden yksiköiden kautta myös oikkariyksiköistä, niin sieltä kyllä sitten saa myös näitä poliisien yhteystietoja, näitä konsultaationumeroita, ja sitä kautta ainakin sen kontaktin saa sitten myös poliisiin. Ja toki sitten myös sosiaaliviranomaiset, sosiaalipäivystys, kannattaa pitää tiiviisti näissä asioissa mukana, ja tosiaan niin kuin alussa jo kävi ilmi, niin se ilmoitusvelvollisuus on myös niin kuin sitten sinne lastensuojeluun silloin, kun tekee myös sen ilmoituksen poliisille, eli muistetaan se viranomaisyhteistyö. Ja yksi asia, mihin olen ihan tässä käytännössä törmännyt, on semmoinen, että joskus se ilmoitus on saattanut olla eri sisältöinen esimerkiksi poliisille ja lastensuojeluun, vaikka se on periaatteessa siitä samasta asiasta lähtenyt, niin mä ajattelisin, että toimivan viranomaisyhteistyön kannalta, niin se on hyvä pitää aika samansisältöisenä se ilmoitus, vaikka siellä sitten erilaiset tehtävät näillä viranomaisilla onkin. Että sillä tavalla jotenkin se tieto liikkuisi ja lähtisi jo heti samoilla tiedoilla kaikki viranomaiset liikkeelle, niin sellaista suosittelen myös. Ja tässä on tosiaan sitten nämä 5 yksikköä, joita voi konsultoida näissä kaikissa asioissa. Eli jokaisella on oma konsultaationumeronsa, ja niissä on vähän eri ajat. Suurin osa vastaa tuossa 9 ja 3 välillä arkisin tosiaan, ja tuo Oulussa menee sitten sihteerin kautta konsultaatiopyynnöt, mutta näihin numeroihin sitten omalle alueelle voi kyllä sitten ottaa yhteyttä. Ja tosiaan nämä materiaalit tulee kyllä sinne meidän nettisivulle, että sieltä voi sitten tarkastaa sen mitä tietoa tarvii, mutta kannattaa ottaa oman alueen numero talteen. Ja toivottavasti nämä on nyt oikein. Mulla tuppaa menee numerot usein sekaisin, kun mä kirjoitan niitä, että toivottavasti ne on oikeat numerot, mutta korjataan, jos on tullut virheitä.